Tutustukaamme Tampereeseen. Tällaisten pikkusiltojen ylitse pääsee kauppiin ihan pujahtamalla vain. Siellä taustalla on jos jonkinlaista ilmastointiaukkoa lämpövoimalla tarkoituksessa, ja tässä menee tämä kuuluisa Paasikivi Kekkosen tie kohti Lielahtea ja Ylöjärveä. Tuohon pitäisi tehdä se surullisen kuuluisa Kekkosen tien tilalle tunneli maan alta ja järvi täyteen stalinismia edustavia kökkötaloja. Järki hoi, koska Helsingissä ruvetaan Mannerheimin tielle pistämään asuntoja näillä perusteilla. Mutta katsellaan kesäkuun 2. päivä aurinkoisena päivänä. Luonto on vielä meidän, mutta kuinka kauan, kun on tällaisia pilipali-ihmisiä, jotka aikovat pistää tönöä tönön viereen, eikä ymmärretä, että Suomen on hyvä olla harvaan asuttu maa, eikä mikään kaninkolo.